Ei vielä ruvet saavutis, tervetuloa uuden haastevideon pariin. Mun nimi on Dokki Plays, jos tuus tälläpäin, paina saman tien tilanappia pohjaan. En muista laittaa intukset päälle. Tänään pelataan kuota haastevideon taas Finlandialin Brightin kanssa. Ja tänään haasteena toimii semmonen haaste, jonka nimi on mahdollisimman monta tappua haaste. Kyllä vaan, me ollaan Team Rumble modissa nytte. Tultiin tekee meille tietysti tappoenkkoja. Nyt me ei anna niinku mitään armoa kellekään. Täällä on bombeja aika paljon. Käy meille puro, tää on just hyvä meidän haasteeseen. Pari headshottia, ainakin 40 tappoa mä ite haluan antaa jengille. Okei, mitä jäät, vasta papin keissi? Halo? Ei täs mitään. Ei täs mitään bro, mut mun länti vähän. Sun länti... Tää on muuten eka kerta, kun mä käytän musiskini. Musiskini on siis tää bananiskini. Mä kutsun sitten musiks. Musi. Musi, eiks oo kova? Bright, mitä mieltä? Tää on musi. Tää on niin hassu, tää on niinku niin headshot skinikin olleen voi. Että tää vaan sanoo tälleen, huutaa täysin, että anna mulle headshot, anna mulle headshot. Niinku mitä bro? Mut eiks tää Team Rumble modi ole silleen, että niinku sä pysyt niinku niin 150 tappoa, kun joku tiimi saa, niin sit voittaa pelin. Yes sir. Yeah. Käy meille bro, meille käy erittäin hyvin toi keissi. Ehkä me hoidetaan sitä 2. Tää on niin hauska tää skini kyllä. Bro, jos täytyy pumppu mumppua hollamia. Eiks sinä tullu kukaan, Vata, mitä sieltä tuli tulossa? Vata. Bright, are you online? No. Are you online? Are you like alive bro? Are you online live? No. My, kaikki löytyy bro. Kaikki löytyy. Kuten mä sanoin varmaan viimeisessä videossa, mä saan pumpun, että mä oon tällä hetkellä Turkissa, kun sä katsot tätä videoa, ja tuun olleen vielä muutaman viikon, niin pistä ihmeessä mun Instagram-seurantaa, siellä sit mä päivittelen kaikki mun Turkissa olevat meiningit, yms. Joten rohkeasti vaan sinne, rohkeasti, you know. Bro, onks siellä ei? Oh. Vanna bro, musi menee kattomas papin. Älä mene. Mitä älä mene bro, tää alko tää peli on bro, jengi aina armoina täällä mä kellekään. Oho, muuta chestiä täällä, herran. Oo, snipu. Ja sit voisin jättää niinku nää... Kuitenkin tässä niinku selviytyy saman tien. Mut tässä saa eniten tappoja siinä vaiheessa, kun tää alue pienenee, tieks? Jep. Eli vielä 3 minuutin päähän. Te voitte tässä vaiheessa tehdä ensinnäkin tän, mitä mä pyydän teiltä. Laittakaa likee tosi paljon, jos otatte lisää haastevideoita. Ja tilatkaa mun kanavaa, meillä on ihan kohta 20 000 tilaajaa. Tän se olisi ihanaa saada 20 tonttua rikki, kun mä oon Turkissa. Joten jaa sun frendeille WhatsAppissa tän linkin, tän videon linkin. Sanoit, joo bro, me tilataan kanavaa tän Easy Clap. Ja please käyttäkää mun itemshop-koodia, tein itemshopissa. Se on Dokke Tasuke tossa mun kuon alapuolella. Se ei maksa teille mitään, annetaan Epic Games vaan maksaa meille takas, tiiäksä. Mä ostan V-Bucksia tälleen, mutta mikä se hyöty on? Hyöty on se, että supportaatte teidän lempparitubettajaa tai sisällöntuottajaa. Which is Dokke Tas, obviously, you know. No ei. Onks siellä jossain pumppu? Täällä on bro, pumppu, rullakepu, kaikki löytyy, mitä sä haluut? Mä oon pyörittänä pöhön sillä. Yks pizza jos haluut. Täällä on vihreätä. Täällä on drumgane ympäri kämppää. Uuu, mitä? Jep, trapperi on tässä pelimuodossa. Terve vaan kaikille. Spider-Man on täällä, Spider-Man ase. Ooo, tää on muuten leija, tiiätsä. Gliderit plus tää Spider-Man ase. Vitsin leija. Mut mistä täällä on, näkääks täällä jengiä muuten? Ei. Näin, toi porkka luuttelee vähän kaikkialla. Ah, tää, I see you, bro. Tuu ylös rohkeesti. Vallis joku mammi tappu mut bro, vallis joku mammi tappu mut bro. Mä kuolin siis äsken. Aha, mä oon dropon näkee mun aseen tai jotain. Okei, okay, mä tarvin shotgun ammoa. Siis tää shotgun syö niin paljon ammoja. Tässä modissa voidaan pelata vähän tietysti erikseen. Ei tarvi olla niinku tiiminä tässä. Esim. Tässä on yksi potentiaalinen tappo. Miten, oh my god, miten mä en osu tolla, herranen aika. Äijä, mikä mun aimi on? Mun aimi on headshot. Joo, wow. Drumgun tips. Siitä sait, bro. Mistä
täällä on jengiä? Moni kuolee alueeseen kans, en tiedä miksi. Mitä tää tekee? En mä huone. Kaksi ei kuolee alueeseen nyt. Oh my god, I skip drum gun. Fuck drum gun. Mä en sano sitä loppuun, mutta siis oh my god, drum gun on niin huono ase. Mä en osu. Is this normal? I see baby. I love it. Kiitos. Oh, tässä aika paljon luotia, kun tappoi jengiä. Okei, tiedätkö mitä, mä istun täällä. Ammutan aina ainakin tästä. Oho, voi, okei, mä tiesin, että se ei osu. Mä tiesin, että se ei osu. Kaikki vaan. Et loppaa sinne. Mulla on ainakin 20 tappoa me halutaan tästä. Varsinkin 20 vähintään. Helposti saada. Meitä jokainen yksin 20. Joo. Kato nyt, meitä menee tänne loppaa. Siinä tulee 5 tappoa. Tää on vaikea tästä porukkaa. Pulovata ennen kuin Mäkkärin dippii, broidit. Yeah! Ai säkin tapoit sen. Oh my. Säkin, siis mä tapoin sen. Sä tapoit sen. I'm the one, you know. I am the one that I'm on the streets. Nyt alue pienenee, nyt tulee enemmän tappoja mahdollisesti. Pistää shieldit fullille. Oo, oh, atakana, I see you. Mä tarvin pumppua. Se on nihkeä, kun ei pumppu. I know the feeling. Jengi taistelee tuolla. Onks siellä jengi jossain? Tiltini meni tuohon. Tilti sai. Yksi siellä ainakin. Siellä on yksi. Come on. Pulapata skenee. Aha. Mitä? Joku yhtään tosta takaa. Come on. Banaani kiilusti. Mä tää tulee, yes. Yes. I'm gonna need some hilt. En mä vaan kuolen. Siis mitä jengi niinku oikeesti tekee tässä? Ne vaan pyörii tuo jutu. Oh my god. Mä olin loivi. Ei voi minkään. Mä oon 7 tappoa, mun tappoi teillä. 5 ja 2. Mä en oikeesti nää. Sä et nää, sun tää etti bro. Alueet pienenee ihan sikana. Venää vaan koot jengi tietysti tappelee niinku vierekkäin. Koko ajan. Mm. Koko ajan. Oh my god. Ei vitsi, mä tarvin pumpuun. Kuka sen Bright? Mitä toi ajelulli tekee? Bro, mä oon balan, niin sen takia jengi osu mun hyvin. That's a fact. Mikä toi oli? Wow. Ah, tää on muuten hyvä kämpimestä, I see you. Aha. Tiltin vuorolla on 5 äijää. Ai joo. Halleluja. Ai, joku baami vei mun tapon just, bro. Bro, where are them people at? Mun tappo enkä siis tällä hetkellä on normisti 24. Ai, mulla on pakko mennä yksin, täällä on liikaa jengiä. Tuohon tuli kertulla. Jaa. Lähde pausuudella. Oh! My lord. Check me out. Boom, pam, pam. Right, siellä on näitä tästä. Ah, joo.
Kauhin pitkä. Oo, oh, mitä? Ei ole. Ei oh my god! Äijä, mä olin just niinku mennyt tuonne alas. Sit mä olin silleen, what's up case täällä. Ja sit yhtäkkiä joku ampuu mua niinku, oh my god. Te näitte katsoja, että mikä toi oli. Hirveen näköinen case. Mä kuulin täällä äijii. Team Rumble on tosi hyvä siihen, että se on kohtaa saada XP-tä. Tässä kumminkin saa se 1500 XP-tä per matsi. Ja eikö skuolista saa enemmän, jos sä voitat sen, mutta se, että sä oot aina aiemmin päästä ykköneen. Jengi antaa mulle dual pistolille, bro. Mut tässä on kyllä ihan sikana XP, that's a fact, that's a fact. Niin saa. Okei, okay, drunk. Oh my god. Istu alas. Minulle sinä et tule... Mitä äijä nyt? Give me the loot! Te lähtee lentoon, mäkin lähden lentoon, bro. Potentiaalinen. Mä sanoin, se on potentiaalinen tappo. Mä näen potentiaalisen tappo, jos mä näen sellasen. Onks täälläkin joku äijä vielä? Mä haluan mennä niinku tonne ylös. Hallo. Bombin. Sorry. I'm coming home. I'm coming home. Tear the world. I'm coming home. Out of ammo. Okay. Fox tag. Nice. Ah, se oli mun äijä. Mitä hitsi? Mitä se teki siellä senkaan? Ne teammas, bro. Ne team appas siellä. Ei mitään, back in this mora soka sitten. Missä täällä on jengi? Nyt tähän kaikkoon. Mä en näe. Ah, tuolla vai? Herätys. Please kuole sille. Yeah! Ei vitsi, tulisin saada vaan. Tuo on hyvä ottaa tää asia. Ei mitään bangeriä. Mikä on sulla? Joku vei senkin tapo. No ei oo ehkä niin hyvä idea. Oh my god, tää äärittää tää kyllä äärittää niin monta potilla. 23. 23? Äijä, mistä löydät tuon tapo? Come on! Onks täällä niinku jotain äijä vai? Okei, okay, okei, okay, nyt dokeli meni hermot. Ei vitsi, eikö saa niinku uutta enkä tappoja, enkä tarvitse 15 tappoa vähintään. Kiitos! Vielä muuta. Vitsi, mä en erota näitä mun omia äijiä näitä muita. Aaaa, mä tiesin! Toi äijä, toi LG Gamer tulee aina antaa mulle. Koko ajan tulee antaa, 25.
Banane, älä please tapa sitä. Ah, okei, okay, no 20 tappoa. Monta tappoa meillä on yhteensä? 12, 18, se on 30. Se on 40. 40 on mulla oli 25. 65 tappoa! 66. 66 tappoa, tää oli mun mielestä ihan hyvä peli. Ihan chilli. Miksi mun banane yhtäkkiä näyttää noin oudolta? Kipsyneltä. Mun banane näyttää erittäin huonoa vointiselta. Mut hei, kiitos paljon, että kerrot tän videon. Me nähdään ensi videon parissa. Se olisi peace and love. Sermo IG:ssä. Käytä mun itemskoodi, rokketaan. Se olisi peace and love. Yeah, yeah.